We're live. Let's go. Recap eilisen eventeistä. Te menitte Dugway Brandonin lämmittelemään tai laittaa takkaa sinne. Ja sitten Brandonin nenästä alkoi tulla jotain outoa limaa. Kaikki pelaajat poistu paikalta. Vittu hyvin alkaa. Riitti joo. Hei. Brandonin nenästä tuli räkäklöntti, joka hyökkäsi Hänkin käsille. Pelin ensimmäinen taistelu, jossa kamppaili räkää vastaan. Onnistutte hyvin harja ja hedelmäkulho yhteistyöllä heittämään räkäklöntin takkatuleen. Mutta sitten Lauri Eric Burns lähti käymään jossain vaiheessa ulkona ja sitten sieltä tuli toinen lapsi, joka oli identtinen tämän Brandonin kanssa. Ja hänen nimensä oli myös Brandon. Lauri Erik johti sitten tämän Brandon kakkosen sisälle taloon ja käytti sen suihkussa ja sitten jossain siinä samassa välissä paikalle pölähti joukko reppumatkaajia. Kenny, Michael, Joyce ja Susi. No mitäs, ensimmäinen Brandon alkoi hermostua ja Mary vei hänet sitten nukkumaan yläkertaan. Ja te päätitte sitten myös keskustella tämän Brandon kakkosen kanssa. Kunnes sitten Brandon kakkosen nenästä huomasitte, kun Erik yritti häntä taluttaa sitten sinne myöskin sinne lepää ja lämmittelemään sinne takkatulihuoneeseen, niin hän alkoi myös vastustella, että hän ei halua mennä lähelle sitä takkatulta. Ja sitten hän huomasi, että Brandon kakkosenkin nenästä valuu räkä. Ja samaan aikaisesti Nelson vilkasi sivulle, huomasi siellä, että tämä toinen näistä backpacker-pojista, Michael, onko se Michael? Joo, Michael. Michael tuijotti jotain sitä takaseinää, jossa oli sellainen kirves. Ja Michael nappasi kirveen seinältä ja löi kirveellä, tai yritti lyödä kirveellä Nelsonia. Nelson onnistuneesti kuitenkin väisti lyönnin, tarttui kirveeseen, väänsi sen Michaelin otteesta ja sen jälkeen tinttasi Michaelia nenään sillä kirveen varrella. Varmaan tapahtui jotain muutakin, mutta oli niin traumadollin-vaikutuksia muista takalle, missä järjestyksessä asiat tapahtuu. Aika hyvin se meni tolleen jo. Joo. Hypätään suoraan siihen actioniin. Eli Nelson, sä löyt just sitä naamaa sillä kirveellä Michaelia ja ne kaikki muut reppumatkaajat, ne kääntyy ympäri sinne ja alkaa niinku huutaa, että mitä helvettiä, mitä tapahtuu? Michael, oot sä kunnossa? Joo, Nelson. huomioilla kirveen perällä, kirveen terällä. Joo, sillä varrella, joo. Okei. Miten te reagoitte? Eli otetaan semmoinen juttu, että heittäkää molemmat muut, Eric ja Hank, heittäkää alertness-heitto. Joo. Elikkä 55. No niin nyt. Äänikortti. Ei onnistu, 71. Okei. Mites Hank? 3. Okei. Te ette kumpikaan oikein nähneet myöskään, että mitä tapahtui. Huomasitte, että noin yllättäen kamppaili jotain siinä teidän vieressä tuvasta. Olitte siellä niin enemmän teidän huomio tässä Brandon kakkosessa. Ja sitten huomasitte, että noin yllättäen kamppailee siinä ja Nelson tinttaa kirveen varrella sitä toista backpackerin nenään. Se älähtää ja alkaa pitelemään naamaansa. Jatketaan siitä.
Nelson, mitä teet? No, mä peräänny ainakin se kirve kädessä. Mä oon poistanut se kirveen sen kädestä, että mä en yrittänyt, tarkoitus ei ollut mitenkään niinku tappaa sitä tai mitään. Mut mä komennan sen, että mä komennan sitä että perääntymään. Oliko se vielä pystyssä vai taintuiko se jotenkin siitä, tai miten se reagoi siihen lyöntiin? Se oli vielä pystyssä, vaan nenästä vuotaa verta ja se pitää naamaansa. No nenästä siis mä varoitan sitä, että pysy kaukana. Mä varoitan sitä, että pysy siinä, että älä tuu yhtään lähemmäksi tai tulee toisesta päästä kirvestä. Okei, Mä komennan niitä muita nuoria nyt, että mä komennan poistukaa sit huoneesta. Ulos täältä. Se ensimmäisenä astut taaksepäin ja katot kuitenkin sitä Michaelia, että mitä se tekee. Okei. Se Michael, se pitää vaan naamaansa ja se kumartuu siihen, että verta valuu sen paidalle siitä. Ja samaan aikaan sitten niistä tytöistä toinen pomppaa ylös sieltä sillä tavalla, että Michael, oot sä kunnossa? Ja se säntää sieltä Michaelia kohti. Joo, pystyis mä sanoa sille, pysy kaukana hänestä. Sä yrität huudattaa sen, että pysy kaukana. Joo, mä yritän varoa kaukana hänestä. Saanko mä jotain... Se yrittää, se nousee ylös, sitä yrittää säntää sen Michaelin luokse, niin sä voit heittää, minkä sä haluat, intimidate, tai sit sä voit yrittää olisiko se intimidate sitten varmaan? Sen. Joo. Onks täällä sellainen ees? Hei. Täällä on mitään intimidate. Mikä se sitten on? Humint. Ei. Heitä persuade. Persuade. Okei. Okay. Persuade. Suostuttelen sitä kirves kädessä. Aito oli 40. Mä heitän 60. Eli heitin yli. En onnistu. Joo, se ei reagoi siihen, se vaan säntää sen Michaelin luokse, joka on nyt vähän kumartunut siihen vähän siihen keskelle sitä huonetta. Ja se säntää sen luokse vaan katsoo, että Michael, oot sä kunnossa? You okay? Ja sitten, no, sä huomaat, että se menee sen luokse. Michael ei suoraan tee mitään, se vaan pitää nenässä ja verta valuu sen naamasta. Tekeeks Eric tai Hank jotain? No mä vähän ihmettelen, että mitä täällä tapahtuu. Ja niin tuleeko sillä pojalla paljon sitä ärkkää nenästä? Katso taas. Eli sä katsot sitä Brandonia, sä yritit pitää sitä siinä, että sä et päästänyt sitä alun perin, että se lähtisi liikkuu siitä. Niin sä huomaat tosiaan, että se on yrittänyt just teidän huomioon muualle nousta ylös siitä ja lähteä liikkeelle. Yrität sä estää sitä? Kyllä mä yritän estää, koska musta tuntuu, että niin se on kuitenkin sille lapselle parempi. Se räkkää. Okei, heitä on armed combat. Yes, mikä se on? Se on... Unarmed combat. Paljonko se mulla on tuolla? 60. No pitäis onnistua. 27. Onnistuin. Okei. Sä saat helposti estettyä, sä laitat käden sen eteen, kun se on nousemassa ylös siitä sohvalta ja ei se yritä voimakeinoon tulla, se on kuitenkin lapsi. Hank, teet sä jotain? Sä et myöskään huomannut, että mitä tuossa tapahtui, sä vaan huomasit, että yllättäen toi yksi tyyppi on tuolla noin Nelsonin kanssa painimassa ja sitten se sai turpaansa. Onko tää se niistä backpackereista, kun alkoi riehumaan, niin onko se sanonut mitään tässä välissä, vai onko se ollut ihan hiljaa? Se, jota toi löi, niin joo, ei se ole sanonut mitään. Se vaan te kaikki huomasivat, että yllättäen noin nuhjas siellä ja sitten Nelson löi sitä siellä kirveen varrella ja se ei ole ette kuulu, että se olisi ennen mitään sanonut tai mitä se oikein oli tekemässä, ette varmaan huomannut, mitä se teki. Joo. Ja nyt ei se myöskään sen jälkeen ole puhunut mitään, se vaan pitää naamaa se henki pitää raskasta. Toi Hank lähestyy tätä backpackeria ja sitten se kysyy siltä, että miksi sä teit noin, että mikä saa sut käyttäytymään tällä tavalla. Ja sitten samalla vilkaisee siinä Nelsoniin ja kysyy, että huomasitko tässä mitään erikoista tässä sen käyttäytymisessä aikaisemmin vai tapahtuiko sitä kaikki ihan yllättäen? Sä lähestyt sitä
sitä Michaelia, sä tuut sinne tuvan keskelle, jossa Nelson on vähän niin kuin pitää muita, niin kuin sanoo muille, että hei, pysykää vähän etäällä, mutta sä tuut siihen kuitenkin rinnalle ja se Susi säntäsi jo sinne sen Michaelin luokse ja te huomaatte, että se oikeastaan vaan niin nyt kyyristyy polvilleen sillä tavalla, se vaan niin pitää sitä nenäänsä, se katsoo niin ylös ja te huomaatte sen silmistä, että se ei ole ihan niin ok, tai se niin ihan kuin se olisi jossain huumeissa, että se on niin aika niin sekaavan näköinen, sillä on niin silmät kuin lautaset, se katsoo niin ylös teitä kaikkia ja se on pitää tälleen nenänsä eikä sano mitään. Joo, no Hänkiltä tulee ainakin ehdotus. Kenny samaan aikaan sieltä sohvalta se niinku huutaa silleen, että mitä vittua, että miksi sä löit sitä? Mitä te oikein teette? Että te voi vaan niinku lyödä mun kaveria. Se pomppaa ylös niinku sieltä sillä tavalla. Hänkä ainakin tässä välissä ehdottaisi, että sen niinku sanoo Nelsonille, että musta tuntuu, että tää backpacker ei nyt oikein tietoisesti tehnyt ja jos katsoo tätä habitusta, niin vähän vaikuttaa oudolta ja saattaa olla ehkä jotain yhteneväisyyttä tohon, tai näihin meidän Brandon 1 ja 2, Brandonin ja Brandoffiin. Mä rauhoitan sitä. Rauhoitun nuori mies. Mä suhtaudun niihin nuoriin nyt kaikkiin yhtenä joukkona, jotka on hyökännyt meidän viranomaisten kimppuun. Susi kattoo niinku sua sillä tavalla, että toi hullu tyyppi, miksi sä löit? Okei, no mä vedän pistoolin. Mä vedän pistoolin ja niinku San Francisco Police. Wow. Kenny nostaa kädet ylös. Kädet ylös ja seinää vasten. Hei Nelson, calm the fuck down. Calm the fuck down. Et sä huomaa, että tässä nyt on jotain tosi outoa meneillään. Et meillä on täällä 2 pientä poikaa, jotka ilmeisesti klooneja toisistaan. Computer boy. Hei Nelson, nyt rauhoitu, laita se ase pois. Meidän pitää miettiä tää järkevästi läpi, eikä tehdä mitään hirveitä ratkaisuja. Mä vaan komennan ne nuoret. Erikseen huomaat samalla tosiaan, että se... Aikana on jotenkin hirveen kanssa viranomaisen kimppu. Ei tässä nyt ole mitään muuta, ei nyt pitänyt saada rauhoittua. Laita rautoihin se. Mut mä en vaan niinku tilaa. Kyllä, seinää vasten komennan ne, että mä pystyn, että mulla on tila toimia. En mä voi... Kyllä nyt puolustaa. Tuvan niinku ovet aukeaa sieltä ja sieltä niinku Duck tulee sillä tavalla, että hei, mitä täällä tapahtuu? Ja se katsoo, kun sulla on kädessä siinä keskellä huonetta. Ja se on silleen, hei, nyt. Mitä te oikein teet? Mä huudan sille Duckille, että tää nuori hyökkäs kirveen kanssa, että nää nuoret hyökkäs kirveen kanssa mun kimppuun. Sitten ne alkaa samaan aikaan se Kenny ja sit se Susi, joka on se Michaelin luona, alkaa molemmat niinku huutaa ja väittää vastaan. Niinku toi löi sitä kirveellä naamaa. Mistä mä sen kirveen sain, ellei toi olisi tuonut sitä tuolta seinustalta mulle sitä kirvestä? Erik, sä samaan aikaan kun noi huutaa siinä keskellä huonetta, sä huomaat tosiaan, että se Brandon, mitä sä siinä pidit, niin se on niinku vähän niinku se tuolla vaipunut semmoiseen niinku asentoon ja se alkaa niinku vähän tärisemään siinä. Joo. Se olisi joku horkka ja sä huomaat, että se hikoilee. Ja tää on siis se Brandon, joka on puhunut vielä niinku oikeastaan mitään muuta kuin sanonut Brandon. Joo, mä tsemppaan sitä. Mä sanoisin, että Brandon, you can do it. Ja sä huomaat, että tosiaan sen nenästä valuu sellaista räkää. Joo, ja mä saman tien mä huuan HB:lle ja tolle Nelsonille, että nyt sitä räkää tulee, että käykää hakemaan nyt se kulho. Hei! Meidän on tyhjennettävä tää huone noista sivullisista ennen kuin se räkämonsteri hyökkää sit nenästä. Mä en sanon räkämonsteri hyökkää nenästä ääneen. Vaan me ollaan Delta Green, meidän tarkoitus on, että ihmiset ei näe näitä yliluonnollisia juttuja. Meidän pitää tyhjentää tänne. Haluatko sä Miska heittää jonkun heiton, sä yrität saada tilanteen haltuun? Kyllä, mä yritän komentaa näitä mun alaisia, tai
kollegoita, että ne tyhjentää se huoneen. Nyt. Ei mä voi, mulla on se poika siinä. Kyllä. Tämä tilanne pitää saada haltuun. Eli heitä vaan se Persuade heti uudestaan. Joo. Persuopas nyt. No ei kun Persuade, 72. Ei onnistunut. Sä niinku yrität komentaa, mutta ne niinku huutaa vastaan ja puolustaa itse. Joo. Mun komentaminen kuulostaa vaan sellaista... AEP! Sä yritti silleen, se kuulostaa vaan silleen, everybody calm down! No hei, mulla alkaa mennä nyt hermo tähän hommaan, niin mä tuun sieltä sohvalta, mä jätän sen pojan sieltä, mä huomaan, että se on koomassa, niin mä nousin sieltä sohvalta ja ammun kattoon ja sit vittu kaikki helvettiin täältä. Joo, se on kun virkavaltaa ei totella, on se kyllä ihme. Erik, sä nousit sieltä ylös ja ammut laukauksen kattoon. Ja joo, toivon, että mä en osu märiin siellä. Mutta sen poikaa sille yläkerrassa. Jos mä heitän 0-0 näillä nopilla, niin... Jos mä heitän 0-0 näillä nopilla, niin... Joo, ei. Sä ammut se laukauksen kattoon, kaikki hiljenee, pysähtyy paikalleen ja vaan jää niinku hengittää syvää ja tuijottaa toisiaan. Se Michael siinä lattialla, se on edelleen, se on vaan silleen, pitää niinku tälleen niinku naamaansa ja silloin on tullut sitä verta, mutta se ei niinku tunnu, se niinku vähän niinku heijaa tälleen. No mä sanon nyt niille kaikille, että nyt te kaikki lähdette täältä keittiöön, viekää toteen kaveri mukaan ja hoitakaa se kunta. Doug on sille, no niin, tulkaas tänne, tulkaas perässä, minä vien teidät tuonne noin. Ei, se Michael jää tänne. Se jää tänne, se on vaarallinen. Kyllä, mä huudadan siihen väliin, että eihän, että hän jää tähän näin paikalleen ja muut lähtee pois. Doug näyttää niille muille backpackereille, tulkaahan tänne, että me keskustellaan tämän rauhassa näiden asianomaisten kesken. Voitteko muut hetkeksi aikaa poistua täältä, voitte mennä tuonne yläkertaan tai tuonne keittiöön. Chris on tullut siihen ovelle kanssa ja se niin tulee sillä tavalla niin kanssa vähän antaa auktoriteettia. No niin. Mä yritän kommentoida samalla sitä Michaelia siis niin kuin sen aseen kanssa, että menee polvilleen ja silleen niin kuin, miten nyt mennään. Kun... Te jäätte sinne huoneeseen ja Michael. Mä yritän nopeasti selittää se tilanteen, että kollegoille, että mitä tapahtui, että mä näin, että se otti sen kirveen sieltä seinältä ja sekoisi ja yritti lyödä sen kirveellä. Että jokin on pojasta. Vialla. Johtuu tästä pojasta. Sitä räkää tulee, että me tarvitaan kulho. Ja te huomaatte samaan aikaan tosiaan, että se toinen Brandon, niin se on niinku kellahtanut silleen kyljelleen siihen sohvalle. Joo. Voikohan se olla toi lämpö tai tuli, joka tekee sen, että se ajaa sen... Pakkohan se olla. Pöpön sen nenästä pois. Samaan se Doug osoittaa sitä poikaa, ja sitten se vaan sanoo, mitä toi on? Ja osoittaa sitä, ja te kaikki huomaatte sen samaan, mitä ehkä huomasitte aikaisemminkin. Eli sinne nenästä on alkanut valua semmoinen pitkä klöntti, joka on nyt niinku osa siitä on vielä sen nenässä ja osa on sen lattialla. Joo. Pysykää kaukana siitä. Voisiko joku ottaa se harjan tai jonkun ja sitten lykkiä sitä räkää johonkin nurkkaan? Ja otetaan se kulho ja heitetään suoraan se siitä sit sinne takkaan vaan. Se ei palaa se takka enää. Palaa se sinne, laitettiin uudestaan tuli. Ne backpackerit laittoi sen tulee. Joo. No hyvä. Niistä on hyvä hyötyä. Kuitenkin oli. Mut jos tän jälkeen tulee, kun me puolitaan se möni ja jos tulee Brandon 3 ovelle tän jälkeen, niin enää ei tuo sitä tonne takkatuleen, koska mä enää halua lisää Brandoneille. Tää on ikuinen luuppi, niin tulee. Mä otan sen kulhon ja koin saamaan Nelson tässä harja. Otetaan tämän kulhoon se möni ja suoraan ja heitetään tonne takkaan. Okei, mitäs Hank? Sano vaan. Mä yritän sulla Hänkkiä, että voisit sä vähän puhua tolle, että mikä tällä Michaelilla oli. No niin, Michaelilla. Niin.
koita saada siitä jotain irti. Niin mä menen auttaa tätä curling-operaatiota. Joo, ei tää ihan ehkä noi sarjakuvat toimii tuohon Michaeliin, mutta mä koitan mennä, tai hän lähestyy Michaeliin sille vähän ystävällisemmin ja sit se kysyy siltä, että hei, mikä toi äskeinen homma tuossa oikein oli äsken. Muistatko siitä mitään, että sä tartuit siihen kirveeseen ja oliko sulla itsellä kontrolli siinä tilanteessa? Se Michael on sille, se vähän niin kuin heijaa siinä ja sit se, että en mä tarkoittanut lyödä. En se ollut minä, joka niin teki. Se oli vaan joku juttu, joku oli mun pään sisällä. Okei. Okay. Ja se vaan niinku, mä en pystynyt tekemään mitään, se vaan vei mua. Ja sit mä näin kaiken, mä koin koko ajan kaiken, mä tiesin, että en mä halua tälleen tehdä. Ja sitten kuka toi poliisi, se löi mua sit sillä kirveellä, se otti sinun kirveen mun käsistä ja löi mua. Sitten se teki ihan oikein, ei se ollut minä, se pysäytti sen, mikä ikinä se olikin. Ja ennen kuin tulit tänne mökkiin, niin kauan te olitte ollut tuolla telttailemassa ja kiinnititkö mitään huomioon, tapahtuiko siellä mitään erikoista tai normaalista poikkeavaa ennen tätä mökkiepisodia? Joo, mä näin jotain. Tänä aamuna mä olin käymässä paskalla ja mä olin menossa sinne huusille, niin mä näin joku tyypin, se on tosi pitkä, semmonen kalpea tyyppi. Tää kuulostaa ihan järjettömältä, mutta niinku, musta tuntuu, että toi oli se sama tyyppi. Se oli jotenkin mun pään sisällä. En mä tiedä mikä se oli. Okei. Kun sä mainitsit, että se sanoi jotain, että ilmeisesti tää hahmo puhuu siellä sun pään sisällä, niin puhuuko se ihan englantia vai oliko se jotain toista kieltä? Se pudistaa silleen vaan, Michael pudistaa vaan silleen päätä, että en mä tiedä puhuuko se vai tuntuuko musta vaan siltä, että se jotenkin käski mua, mutta ei se kyllä mitään puhunut, mitään kieltä. Tai en mä kuulu mitään ääntä, mutta se vaan jotenkin tuntuu mun päässä, että se on mun pään sisällä ja se käskee mua jotenkin tekee. Mä osaan selittää. Joo. Ja samaan aikaan Eric heitä Dex heitto, kun sä yrität kamppailla sen rään kanssa. Kun se räkä valuu sieltä nenästä, sä yrität saada se kiinni. Dex kertaa 5 vai? Joo. Se on... Ei kun sori, Dex kertaa 3. Dex kertaa 3. 39. En onnistu. 90. Sä meet niinku muka tottuneesti sen kulhon kanssa, katsot sitä, mitä helvettää, tätä samaa kauheita siihen, kun yllättäen se niinku valuu siihen kulhoon ja niinku irrottautuu sen nenästä semmonen iso klöntti, joka lösähtää siihen kulhon pohjalle, mutta samaa tien niinku se jotenkin liukkaasti niinku ui sieltä kulhosta ja hyökkää sun käsille. Saanko mä tehdä jotain? Se alkaa puristaa niinku sun ranteita. Mä en pysty käyttämään mun käsiä. Se alkaa nousee sun niinku ranteita ylös ja se on niinku sun molemmissa käsissä. Niinku, se onnistuu tarttua sun kiinni ja saat 1 pisteen vahinko. Ei fuck shit. Hei. Saaks... No mä teen sitten kun on mun puolella. Nelson samaan aikaan. Tulee Harjan kanssa. No voinko mä sillä Harjalla lyödä sitä sitten käsistä? Se on Harjan käsi. No nyt niin selkeästi se on pienempi, se ei ole vielä niin iso ämpärille niin kuin viimeksi. Eli nyt se on niin enemmän sellainen rihmasto, joka on niin melkein niin kiivennyt ton ranteiden ympärille tai käsiin. Joo. Se on niin vaikea sitä niin lyödä samalla tavalla kuin sitä isompaa massaa viimeksi. No mitä hittoa mä voin sinne tehdä sitten? Auta mua. Auta mua. Hyvänä aika. Help me, motherfucker. Huomaatko, mä oon ainakin tällä lailla, mä oon tällä hetkellä siinä vieressä. Mä oon wait. Hold up. Mä huuan sulle. Hold up. Mä huuan sulle, että hae tulta. Hae tulta. Mä en osannut yhtään mitään. Mä oon hämmennyt. Mä en osannut tehdä yhtään mitään. No,
roikkuuko tää limaa mun käsistä? Silleen, Se on niinku sun roikkuu. käsissä, se on niinku sun käsissä ympärillä, joo, ja sitä roikkuu siitä, mutta se on niinku Mä lähden juoksemaan sen kiivennyt niinku sun takkaan. käsien ympärillä. Se on niinku, Siis onko se niin voit vahvaa? yrittää pyyhkiä sitä pois tai jotain, mutta se on... Mä yritän viedä se, mä menen sinne takkatuleen ja vien sen sinne näin. Silleen, että mä en polta mun omia käsiä, mutta niinku, että niin kun mä vaan pystyn, niin mä tungen sitä toista päätä sitä limasta sinne takkatuleen näin. Ihan validi pläni. Heitä mikä se nyt voisi olla. Heitä uudestaan sä Dex kertaa 3 heitolla. Onnistun, 13. Okei, sä menet sinne takkatulelle ja sä huomaat, että kun sä viet ne kädet siihen lähelle, niin se niinku ikään kuin osa siitä alkaa sulaa niinku pois siitä ja sä samaan aikaan yrität pyyhkiä sitä irrottaa sitä käsistä, sä niinku viskot sitä räkää niistä sun käsistä sen takkaan, niin saat sen irrotettua sillä tavalla, että käytännössä siitä puolet melkein lensi sinne takkatuleen ja alkaa sihisee pois. Mut mun käsissä ei oo näistä. I'm free. Ei. Nelson. I'm Ja here. huomaa, että toi säntää sen takkatulelle ja se saa sen pyyhittyä. Se on vielä maassa ja on jonkin verran sitä räkää, puolikas sitä äsken nenästä tulleesta määrästä. No mä harjaan sitä. Mä harjaan sitä Sä sinne sääntöt tulee. harjaa. Heitä Dex kertaa 5 heittoa, kun sä oot siinä harjan kanssa valmiina ja se on jo melkein siellä takassa. 41 onnistu. Okei. Sä menet sinne ja alat harjaa sitä ja saat sen niinku sinne takkaan ja työnnät sen lopun sinne takkatuleen ja sä pääset siitä eroon. Selvisitte räkkäklöntti numero 2. Hyvä. Aika hiisisti. Hän jatkat keskustelua. Joo, hän tajuu siinä, että tässä on kyllä yliluonnollista nyt käynnissä, ja kun se alkaa kertaa tai ajattelee itsekseen, että mitä kaikkea tässä illan aikana on tapahtunut, niin se ei kuitenkaan mainitse siitä millään tavalla sille Michaelille, vaan sitten se rauhoittelee sitä ja sanoo, että joo, että kaikki hyvin, että tällä on varmasti joku ihan luonnollinen ja järkevä selitys. Mutta sitten se siinä alkaa katsoa Onko sulla mitään persuade tai psyko? Olisi täällä psykologia? Katsotaas. Persuade. Humit heitä. Mitä toi humin tarkoittaa? Human intelligence. Se on human intelligence, niin se on Joo. ylipäätään kaikki tämmöinen sosialisointi ihmisten kanssa. Joo. Tai Se on varmaan ihan validi. Tää- Validi kymppi. Tää on tämmönen Validi, jos pulkeri on ääni, tämmönen koodari, niin se on tosi validi. Jep. 32. Se Michael, se vaikuttaa kuitenkin sillä tavalla olevan, niin kuin, että se ei tunnu niin kuin millään tavalla nyt katsovan esimerkiksi Nelsonia mitenkään silleen niin kuin vihaisesti tai pelossa, että se tuntuu olevan, että se on säikähtänyt mitä tahansa sille niin kuin tapahtuikin enemmän kuin että mitä teidän tappelussa tapahtui. Se ei nyt siitä ole Joo. mitenkään silleen shokissa. Se on Kenny on se vasemman puolella. Michael on se 2. Mutta joo, okei, tilanne rauhoittuu. Mutta Doug oli silleen, se jäi vaan niin katsoa, että mikä toi on, se alkaa kysellä, että mikä toi oli. Mikä toi juttu, mikä sen nenästä tuli, sen pojan nenästä. Onko se ihan kunnossa? Ja katsoo sitä poikaa kanssa, se tosiaan se Brandon nyt silleen kylkiasennossa siinä suoraan. No, tsekataan totta kai, että onko se elossa. Se me tsekkaa, se silleen niinku vähän niin pitää vaan itteensä ja on sillä tavalla niinku aika hikinen, se niinku hiki valuu otsalta. Mutta on se elossa. Mä menen sanomaan, mä sanon Dogille, että varmaan tarvitsisi vähän painkillereitä tälle pojalle, että taitaa tähänkin olla kovassa kuumeessa. Mä samalla tsekkaan se, että onko sillä niinku ne samanlaista arvet punottaa ja tsekkaan sen niskaan, että onko siellä semmonen. Okei. Se Doug on siellä nyökkää. Okei, minä menen hakemaan jotain lääkettä ja sitten se lähtee käymään keittiöstä taas. Ja sä tsekkaat sitä ja sä huomaat tosiaan, että sillä on kanssa jonkinlaisia semmoisia arpia, jotka punottaa. Sillä on myöskin se tatuointikuvio siellä niskassa, joka on kanssa sillä tavalla näyttää vähän semmoista tulehtuneelta.
Mutta onko sillä siellä kanssa joku semmonen patti tai joku semmonen? Sä tsekkaat sen ja huomaat, että sillä on kanssa sellainen kyhmy siellä tatuoinnissa. No mä yritän puhua sille Brandonille vastaako se mitään, että kuulet sä mua, että se on kaikki hyvin. Se vaan riisee. Sano mitään järkevää. Se on mumisee. Ja se näyttää edelleenkin tosiaan semmoista aika sairaaloiselta, kun silleen hiki valuu vaan naamalla. No ihan varmasti. Sitä tuli just 10 litraa limaa nenästä. Mä kuitenkin uskon, että se on niinku hyvä asia ottaa se limaa niistä pois. Ollaanko me nyt samassa huoneessa? Oot sä vielä siellä meidän kanssa? Joo, te olette kaikki Joo, siinä joo. samassa. Sä tuijotat vieressä. Mä menen siihen Michaeliin luokse. Mä lasken käden sen hartialle ja on silleen, mä kuuntelin kuitenkin siinä sivussa, kun toi sitä kuulosteli tai haastatteli ja sitten mä niinku on silleen, joo, it's okay boy. Kaikki hyvin, mä ymmärrän. Itse Michael se sanoo silleen. Paha ottaa vallan. Niin mä en halua lähteä täältä. Voinko mä jäädä tänne? Joo, ei hätää. Se on jossain tuolla ulkona. Mikä? Ootteko te nähnyt sitä ennen? Eikö se selitti siitä? Itse, Kerro. joo, se nyökyttää. Joo, mä näin. Ja se oli vaan kerran niinkö? Joo, tänä Missä aamulla. päin? Niin siellä, missä päin se, oliko se teidän leiri tai joku? Siellä, joo, me oltiin leirintäalueella siellä. Tuolla toi leirintäalue tuossa lähellä. Hedgehedgin campground, me oltiin siellä. Me oltiin oltu siellä jo pari yötä, ei mitään muuta tapahtunut. Tänä aamuna sitten mä näin aamulla, kävin vessassa. En mä tiedä mitä mä näin, mutta se oli jotain outoa. Se on tosi pitkä tyyppi tai jotain, mutta se ei näyttänyt ihan normaalta. Mä säikähdin ja semmoinen kertoo muille siitä kanssa. Ja sitten mä kerroin kanssa, sillä kävi semmoinen yksi teitä näitä puistokyttiä kanssa kääntymässä siellä. Mä kerroin sille kanssa siitä. Kun se oli sun pään sisässä, sä koit, että se on sun pään sisässä, niin sanooko se sulle mitään? Ei, tai mä vaan jotenkin tiesin, tai se vaan jotenkin ohjas. Ja mä tiedän, että se näki mun, se oli mun pään sisällä, niin se olisi minä. Mutta se en ollut minä. Sori, en mä olisi koskaan leskyttää kirjaa. En mä tarkoittanut sitä. Ei usko vai? No. Meidän katsoa leipää naamaa. Vastakkainasetteluihin aikoja. Poika, annan anteeksi. Se nyökkää. Kuitenkin myöhässä. Onko mä kuullut tämän keskustelun? Siinä vieressä. Sä olit Onks siinä mä sen verran lähellä? Brandonin luona. Kyllä sä ehkä sivukorvaa jotain oot saattanut kuulla, mutta joo. Onko mä kysyä siltä vielä, että koskiko se suhun se mies tai mitään, jos sä näit sen? Koskettiko se sua? Se pudista. Ei. Että sä vaan näit ei, sen. mä vaan näin. Sä vaan näit sen, mutta se ei puhunut sulle mitään. Ei se ollut lähellä, se oli kaukana, se oli jossain. Se Mary oli myös vessassa silloin. Se krippaa aina silloin, kun jengi on vessassa. Silloin kun se Mary näki ne lapsen kasvot, niin se oli myös vessassa ja se saattoi vaan nähdä sen takia, että se jotenkin... Olisiko se nähnyt tämän Brandon 2? Niin. Mutta joo, veikkaan, että se kalpea mies, niin se jotenkin on telepaatta, niinku, koska tähän loppui saman tien tää setti, kun toi räkä tuli tuolta ton pojan nenästä. Te kuulette samalla niin kuin jotain semmoista niin kuin riitelyääneä, jotain huutoa, se Kenny-ääni kuuluu niin kuin sieltä jostain aulasta. Se jotain kovaa ääneen siellä niin kuin valittaa. Mä otan sen Michaelin siitä, että Michael, tule tänne. Voit mennä kavereidesi luokse. Mä ohjaan sen siitä huoneesta sinne. Et meidän pitää nyt mennä vähän rauhoittelemaan nyt muitakin siellä, ettei tää lähde käsistä. Michael lähtee niin kuin ulos siitä ja te tuutte siihen
tai avaat sen oven siihen aulaan. Te huomaat, että Kenny on niin kuin kova ääneen siinä. Siinä on mukana myös se Susi on sen kanssa. Ja on silleen että hei, ei me jäädä tänne näiden kyttien kanssa. Hei, sitten tuutte siitä ovesta, se vähän niin kuin hiljentää ääntää ja se halusi lähteä täältä pois. Ja sitten Michael tulee sieltä ovesta, se Susi on heti menee sen luokse, että hei, oot sä kunnossa? Kaikki hyvin? Sitten Michael on silleen, joo, it's okay, it's fine.